pullo viinaa. Hei kaverit, hätistelkääs pois toi kännikala tuolta ikkunan takaa. Ei. Tää viina tulee just sille. Tässä on sen sairausvakuutuskortti. Että mitä? No sen pitäis saada pullo viinaa, kun se on ihan kännissä. Tai siis, ei ole kännissä, mutta sen pitäis saada viinaa, että se selviäis. Korjaan. Siis ei varsinaisesti selviäis, vaan tulis niin kuin varsinaisesti känniin. Mutta olis kuitenkin silloin niin kuin selvä. Tai siis, niin kuin näyttäis selvälle. No onpas tätä nyt vaikea selittää. Ei kun selittäkää vaan ihan kaikessa rauhassa omin sanoen. Vaikka herra taitaa kyllä nyt yrittää haukata niin isoa kakkua, ettei tahdo oikein suupielet riittää. Niin. Niin. Siis pullo viinaa sairausvakuutuskortilla, niinkö? Niin. Pitäis saada viinasta alennusta, kun se tulee lääkkeeksi. Tietysti. Siis mikäli mä nyt oikein ymmärsin, niin tämä näyteikkunaan nuoleskeleva herra on sillä lailla niin kuin kännissä, että hän olisi muuten selvä, eli olisi humalassa. Ja toi humala taas johtuu siitä, että hän on juonut niin paljon viinaa, että on tullut melkein selväs, koska hän ei pidä viinasta. Ja hän juo sitä vaan silloin tällöin ihan olosuhteiden pakosta unohtaakseen, että humalan aiheuttaman ikävän selvänä olon tunteen, niinkö? Nyt mä en kyllä yhtään ymmärtänyt, että... Ei teidän tarvitsekaan. Tämä on sitä korkeampaa alkoholipolitiikkaa. Siis pullo viinaa sairausvakuutuskortilla, niinkö? Just niin. Nyt minä ymmärsin. 2 markkaa. Kiitos. Mitä hemmettiä sä teit? Eikö sä näin? No näin. Sä annoit vetää ittees retkuun oikein pahemman kerran. No en. Mutta jos kaverilla on niin paljon otsaa, että se tulee ihan selvinpäin ostamaan sairausvakuutuskortilla viinaa kännissä olevalle kaverilleen, että se selviäisi, niin sen pitää silloin jo saada. Mä maksan itse sen pullon.